häikästyneitä, niin jos teillä tulee jotain sanottavaa, niin huutakaa sitten vaan, että hei, mulla olisi kysymys, koska me ei vältsii, tai mä en vältsii näe sitä täältä. Olen sen verran sokea täällä lavan edessä. Mutta joo, eli kuten todettu, niin Yaoi on tehty naisille, ja se on yksi tämmöinen iso naisten leikkikenttä, jossa kaikki fantasiat ja perversiot pääsee sitten viilettämään valtoimenaan. Mutta yleisesti ottaen nämä seksikohtaukset on ehkä vähän siistimpiä kuin niinku, tavallisessa pornossa tai tavallisessa heteropornossa. Et varmaan just sen takia, että naiset eivät välttämättä halua nähdä sitä lähikuvaa siitä, kun se menee sinne, vaan siis ihan tämmöistä niinku, yleisempää settiä. Mutta tosiaan kökkösensurointi löytyy myös ihan tavallisesta pornosta, mutta sitä löytyy Yaoista myös aika koomisen paljon. Elikkä päästään ihmettelemään mitä omituisimpia anatomisia ilmiöitä, kuten siellä ilotulitus jalko välissä tuossa otonagessa ja sitten tämä happy play. Miksi tuolla kundilla on kengät jalassa, mutta ei housuja? Miten ne housut on saatu pois siltä? Mitä tässä on tapahtunut? Mutta joo, eli mitkä on teidän suosikkei tämmöisissä seksin kuvaamiseen liittyvistä omituisuuksista, jos puhutaan nimenomaan tästä kuvallisesta ilmaisusta? Mun ihan ehdoton suosikki on ne mustat pallurat, mitä ne laittaa niin kuin sensuuriksi, joilla ne oikeasti osoittaa, että mihin kantsii kattoa. Et jos on esimerkiksi vähän kiire, kun selailee, niin siinä niin kuin huomaa heti, että täällä on niin kuin olennaista. Ja varsinkin kun Yaoissa nyt muutenkin on yleensä hirveän vaalea värimaailma. Sitten kun siellä on se musta pallo, niin sitten sen oikeasti huomaa sieltä. Tuossa on myös, voit katsoa, siellä on myös vähän tämmöisiä häivytyksiä noista. No mutta siinä äskeessä oli tosi symbolinen, siinä oli tähtikuvio haaro välissä, jos pistät vielä sen edellisen kuva. No niin, kattokaa, se on semmoinen mini-Otava suurin piirtein. Niin, olisiko se Otava? No, siitä voi repiä vaikka minkälaista symboliikkaa. Siellä on räjähtänyt. Niin. Tullut musta aukko, joka imee itseensä, no tiedätte mitä. Mutta periaatteessa kaikki noi sensurointisetit on kyllä niin sille mitä vittua, koska no niin. No Japanin sensuuri, toi oikea yläkulma juttu kyllä näyttää aika tommoset leivitetyltä Chicken McNuggetilta kanan kasvanut. Mut. Mun mielestä näkee kans hyvin sen, että miten yritetään sensuroida tai on keksitty ovelasti sen sensuurinkin ohi, että jos on vähän nuoremmille kuin K18 sarjakuva, niin ei pelkkä semmoinen musta palkki ei riitä, niin keksitään joku ovela tämmöinen temppu. Kuten munakoisot. Ja sitten ei tarvii niinku piirtää oikeastaan mitään, mutta jos piirtää niinku mustaa taustaa ja sitten valkoiset kohdat sinne ympärille, niinku, että tässä on tällainen fallistinen muoto, niin ei varmasti kenellekään tule mieleen mikään fallistinen muoto, koska se on vaan valoilmiö yössä, kun herkkää rakkautta jaetaan. Niin musta on kans aika jännä tää Love Manissa näkyy, niin siellä ei ole haarevälissä yhtään mitään. Ei mies ollenkaan, niin kuin puhuttiin. Mut ehkä tuolla yhdellä vaan seisoo silleen, että niitä viivoja ei ole piirretty. Ja sit se on vaan tolleen jännästi silleen sen sisäelimien kohdalla. Tai sit sillä on niin iso, että se ei olisi mahtunut tuohon kuvaan, niin piti ottaa pois. Joo, eli yleensä tosiaan nämä jaomangakat on naisia, niin on sitten ihan luonnollista, että ne ei tunne välttämättä näitä mieskehon toimintaperiaatteita kauhean hyvin. Et se näkyy tietty mangassa, niin kuin ollaan huomattu, mutta se näkyy myös esimerkiksi fanfikeissä. Koska totuushan on, että kaikki netistä löytyvät yaoi-fanfikit on 15-vuotiaiden tyttöjen kirjoittamia, ja nämä tytöt eivät ole ikinä harrastanut seksiä itse. Eli niin. Mitkä teidän mielestä on tavallisimpia tällaisia mokia tai luonnottomuuksia, mitä liittyy tuohon jaon kuvaamiseen, niin kuin itse liukastuvat pereaukot ja muut mukavuudet, niin mitä tämmöisiä, mihin te olette törmännyt? No eiköhän ne itse liukastuvat pereaukot ole kaikkien suosikki. Et, kyllä. No siis tämä jao on synonyymi sille, että kuivana kakkoseen. Ja itse on kyllä semmoinen, minkä kanssa on aina silleen vryy, on se, että minen niinku. Et kun mietitään, että nämä piirtäjät on miettinyt sitä, että no, naisella olisi pimpsa tässä ja sit miehellä olisi niinku perse tossa, niin jos se laitetaan tämän niinku uken persreikä jonnekin sinne väliin, niin voisi hyvä tulla. Ja sitten on aina mietityttää, että miten voi olla ihminen ja elää, jos se on tuossa kohtaa. Ja
sitten pitää miettiä, että jos sitä lantio kääntäisi, niin miten voisi toi olla noin, niin ne on kyllä aika semmoiset isoimmat ihmetykset aiheet. Ja sitten tietysti toisinpäin, että niinku, sit niinku peenis ja kivekset on niinku täysin niinku liian ylhäällä tai liian alhaalla tai roikkuu missä sattuu, niin se on kyllä semmoinen, mikä vähän itkettää aina välillä, että vaikka siinä olisi vaan se valkoinen taikasensuuri, että voiko olla näin. Plus, että sitten on kuullut paljon valitusta mies sukupuolen edustajilta siitä, että kuinka on tosi epärealistista se, että aina heti kun rupeaa tulee actionia jaa jossa, niin käydään niihin nänneihin kiinni. Että silleen, että normaalisti, niin just silleen, tässä niin kuin autoa rassata. Mutta tota, että kuinka se, no okei, on varmasti niitä, joille se on erogeeninen alue, mutta yleisesti ei yhtään niin erogeeninen kuin vaikka naisille. Sille, se vaan niinku hämmentää aina, että miksi se nyt hiplaa sen nänneen, kun se voisi hiplaa vaikka ihan mitä tahansa muut, vaikka sen varpaita, että se olisi efekti, olisi ihan sama. Siitä tulisikin muuten mielenkiintoinen, että semmoinen semesusi käy kiinni ja tarttuu varpaisiin. Siis mä oon lukenut tämmöisen yhden sarin, mutta siis joku one shot, missä oli tämmöinen mies, joka sitten halusi nuolla tämän partnerinsa varpaita, että se oli se sen erotiikan huipentuma sille sitten. Joo. Jaoistahan voisi kerätä aika hienon biologian kirjan. Silleen, kuinka me mutatoidutaan tässä 50 vuodessa. Niin, ja sitten tietysti se on myös niinku ärsyttävää, että miksi et aina niissä pariskunnissa se uke haluaa välttämättä, että sitä pannaan perseeseen. Että se on aina silleen, että jes, tämä on tämä paras juttu, että voiko olla näin, voiko kaikki niinku homopariskunnat, onko se niin helppoa, että jotenkin on silleen, että joo joo heti, että jos mä harrastan seksiä tämän miehen kanssa, niin se tarkoittaa, että mä haluan, että mä pannaan perseeseen niinku kyllä, kyllä, heti, että voiko, että ei tunnu ehkä niin realistiselta kuin... Mitä, onko muitakin tämä voi harrastaa homoseksiä kuin peppuseksi? Kun sä kerrot, että kuussa on käynyt. Mut sitten tota, ehdottomasti tämmönen... Jos puhutaan tämmöisistä biologisista mahdottomuuksista, niin mun henkilökohtainen suosikkini on Yamato Nasen Chinchuku, jossa siis on puhuvia peniksiä. Ja päästään tähän myöhemmin vielä vähän lähemmin tutustumaan kyllä tähän sarjaan. Joo, siellä ei penikset puhu vielä, mutta tota, sitten tietysti kaikkien meidän suosikkiasia näiden biologisten oppituntien lisäksi on nämä iänikuiset semet ja uket. Sielläkin varmasti monilla semeukepaidat päällä kivasti. Joo, eli mä nyt laitan tästä näkyviin tämmöisen kuvan, jos ei pitäisi olla kauhean vaikea päätellä, että kumpaa tämä edustaa tämä poika tässä. Eli kuinka monen mielestä tämä hahmo olisi seme? Ja kuinka monen mielestä uke? No niin. Älkää olko niin fiksuja. Joo, eli ehkä me tultiin tästä jonkinnäköiseen yksimielisyyteen, että tämä voisi ehkä olla enemmänkin uke. Et siellä voi olla jotain pilviominaisuuksia, mutta ne ei näy päälle päin. Tämä nyt päälle päin ainakin on ihan uken näköinen tämä haamo. Eli kun te katsotte tätä kuvaa te panelistit, niin ja muutenkin mietitte vähän ukeuden syvintä olemusta, niin kerrotteko te vähän meille, että millainen teistä on se kaikkein stereotyyppisin ukehahmo ja miten se niin kuin puhuu ja käyttäytyy ja miltä se näyttää? Oikein eikä näin aja se. Siis se on niin uke. Se on se kaikkein ukein. Tämä liian iso yöpäitä päällä heiluva vaaleahiuksinen poika. Et siinä on niin kuin yhdistynyt semmoinen kaikkein kärjistyneen, se ei oikeastaan tee mitään, se on vaan niin kuin hyvin pelokkain ja hauraan näköinen ja erittäin haavoittuvainen. Ja sitten se on hirveän passiivinen, että se vaan niin kuin kyhjöttää jossain nurkassa ja tärisee, voi raukkaa. Ja no, sitten silloin noi liian isot vaatteet, jotka sen seme on ilmeisestikin antanut sille. Toi passiivisuus on kyllä hirveän hyvä pointti siinä, mikä tekee jonkun super uke 2-tonnisen, mutta joo, yritän tässä katsoa just näitä esimerkkejä sama, mutta et tosiaan, että super uke 2-tonninen on passiivinen,
näyttää enemmän naiselta kuin mieheltä. Ja sitten on just semmoinen, niin että vaikka se on passiivinen, niin sitten se lähettää semmoisia aivoaaltoja, että pane mua